Heippati hei! Mä heräsin just äsken. Nyt on sunnuntai. Ja mä menen mun iskälle. Mä oon nyt mun äidillä. Niin mä menen isille, mä annan tuliaiset niille ja sit mä varmaan jään sinne. Ja joo. Mulla on vähän nälkä, niin mä ajattelin, mä tilaan pizzan aamupalaksi kautta lounaaksi. Otan medium gluteenittoman pizzan tomaattikastikkeella. Ei juustoa. Ja voisin ottaa avokadoa ja rukolaa. Sriracha voisin ottaa ja sit mä voisin ottaa joko chipotle dipin tai sit sriracha dipin. Chipotle. Hyvä. Ja sit mä menen tilaamaan. Uhaa. Mä oon ulkona, koska mun äiti näki Facebookissa jonkun jutun, että annetaan joku Polar Loop-aktiivisuuskanneke. Niin mä oon mennyt hakemaan sitä. Ja mä en tiedä missä mun pitäisi olla, mutta mä yritän löytää. Löysin perille. Joo, okei. Täällä on sinulla, täällä on ihan sikanimisiä, täällä on ehkä 3, mut musta tuntuu, että kaikki kattoo, joten mä menen nyt kotiin, kävelen ja sitten mä lähden mun isälle. Tai mä käytän ehkä koiratuukoneka, mut joo. Nähdään. Se tunne, kun joku turisti ottaa kuvan mun koirasta, koska se on pieni ja söpö ja sit se rupeaa haukkua ja se juoksee karkuun, koska sitä pelottaa. Mä otan just bussia, että mä voin mennä mun iskälle. Kello on ehkä 1:30 tai 1. Ja mun piti mennä aamupäivällä, mut en mennyt. Ups. Kävelemässä mun isälle. Ja mun laukku painaa ihan sikana. Ja mun pitää toivoa, että joku on kotona, koska mä en tiedä, onko mulla avaimia tai ei. Ja joo. Mä rakastan syksyä, tää on niin ihana. Tällä kun on fresh ilma ja no, en mä kyllä yhtä paljon kuin kesää, mutta kyllä syksyssäkin on hyvät puolet. Oh, mulla oli avaimet. Onneksi. Cool. Mä tulin just tänne mun isälle. Täällä ei ole ketään koton, mulla oli onneksi avaimet oikeesti. Mä oon niin väsynyt, nyt toi paino toi laukku ihan sikana. Mä yritän kävelee ehkä, kilsaan, ei oo kahden paha, mutta ton laukun kanssa se tuntui ihan hirveältä. Ja mä voisin ehkä syödä jotain, koska mulla on nälkä. Mulla on tylsää. Mä teen What's in my bagin tässä nopeasti. Laukustani löytyy. Mitä nää on? Tällaisia käsipyyhkeitä. Kiva. Mun passi. Tärkeä. Pussukka. Matkalaturi. Kynsiviila. Tärkeä, se kuuluu pussukkaan. Ja 1 pinni. Tässä on tällainen keskitasku. Täällä keskitaskussa on mun laturi. Kivaa. Sen laddaren. Sitten täältä löytyy ostoslista. Jotain kolikoita ja tällainen pieni, mikä tää on, hajuvesi. Tuoksuu ihan sikahyvälle. Ja sit puntia ja euroja tai 5 senttisiä ja 10 senttisiä ja 20 senttisiä. Sitten tällainen minidödö, koska emme halua haista. Joku tällainen, mikä tuli tän rannejutun mukana, jonka joku mukava ihminen antoi siis. Ja ponnari, joka kans kuuluu sinne pussukkaan. Joku piuha. What? Mun kotiavain. Mun äidin luo. Eikö se on hieno? Apua. Kivaa. Sitten
ei oo itse asiassa enää mitään muuta. Sitten isoon kassiin oikeesti. Tää on ihan täynnä. Mä itse asiassa mennä läpi. Mutta take a good look. Täällä on kaikkea herkullista. Ja hammaslankaa. Nami, okei, kiva. Tadaa, kiva. Ihan täynnä. Mulla on huomenna 2 enkukoetta ja te tuutte mukaan, paitsi te ette kyllä tuu mukaan sinne tekemään sitä koetta. Mut joo. Okei, täällä on kaikki mun tuliaiset ja sitten jotain meikkejä ja mun harja, joka on ehkä se pöin ikinä. Ja sitten eväsrasia ja läppäri, juomapullo. Teitä oikeesti varmaan kiinnostaa tää. Mut joo, tällaista löytyy minun laukustani tällä kertaa. Okei, musta mä yritän editoida Windowsilla. Kiva. Oh my god, mä en saa avata tätä. Mut joo, aloitan editoimaan Windowsilla ja oikeesti mä en osaa käyttää Windowsia enää. Okei, ongelma numero 1, missä täällä on se videoeditointiohjelma. Okei, tässä koneessa ei ole Windows Movie Makeria tai sitä jotain video-ohjelmaa, niin mun pitää käydä lataa se tuolta Windowsin sivuilta ja mä en tiedä kauan siinä menee. Mut joo, ja sit ihan tälleen infon etukäteen jo, mä aion nyt tän ekan viikon ajan tehdä joka päivä 1 vlogin, eli nyt 7 vlogia peräkkäin, ja sit mä katsoin, että miten usein mä pystyn tekemään tällä päivittäisiä ihan perusvlogeja. Ja sit kun mä menen Englantiin, niin nämä videot ei tuu niinku saman päivän kuin mitä mä oon kuvannut ne, koska mulla on netti niin huono siellä, että mä just joudun päivittää jotain juttua tähän koneeseen, että mä pystyn lataa sen Movie Makerin. Yeah. Oikeastaan on niin siisti. Tää näyttää kuin pitkään mun pitää juosta tai kävellä tai ihan vaan seisoa ja niinku tehdä juttuja. Tai että mä oon päässyt mun tavoitteeseen, niinku aktiivisuustavoitteeseen. Oikeasti shoutout sille ihmiselle, joka antoi tämän minulle. Moikka! Mä en ollenkaan selittänyt tätä kanavaa teille. Eli siis tää on mun niinku vlogikanava tai sellainen, että mä laitan tällaisia videoita, millä ei oo mitään laadun tarkastusta vaan. Eli mä laitan tällaisia niinku oikeasti vlogeja, mitä mä kuvaan joko mun puhelimella tai sit mun kameralla, niin tänne kanavalle. Ja mä yritän tehdä näitä niinku aika usein. Et kun mun pääkanavalle tulee 1-2 kertaa viikossa videoita, niin tänne saattaa tulla vähän useammin, mutta ne ei oo niinku sellaisia panostusvideoita, vaan nää enemmän sellaisia, että mä istun ja höpöttelen tai että te tuutte mun mukaan niinku My Day-tyylisiä videoita. Ja mä oon vieläkin yksin kotona, mä just editoin tän alkupätkän tästä videosta. Ja Windows Movie Makeri on tosi vaikea käyttää, niin ihan oikeasti propsit niille, ketkä joutuu editoimaan Movie Makerilla kaikki niiden videot. Ja tänään mulla ei oikein mitään suunnitella, niin mun sisko ja veli tulee jossain vaiheessa kotiin. Mun velillä on mun mielestä tänään painitreenit ja siskolta tanssitunti. Tai sit foodista, en mä tiedä. Ja mun äidin pitäisi tuoda mulle tänään mun matkalaukku, koska sen pitää alun perin antaa mulle kyyti, mutta sitten mä päätinkin mennä julkisilla. Ja sit se tuo vaan mulle mun matkalaukun, koska mä lähden nyt torstaina Englantiin. Mä unohan sanoa tämän vlogin lopussa, niin mä sanon nytten, että tilatkaa tääkin kanava, niin te pysytte ehkä enemmän ajan tasalla. Ja nää on tosiaan erilaisia videoita kuin mitä mun pääkanavalla on. Että mä en laita samanlaisia videoita molemmille kanaville, niin kannattaa seuraa molempia. Ja joo, okei. Eli tämä on minun ensimmäinen video tälle kanavalle ja toivottavasti tulee useita videoita lisää. Okei, antakaa peukut ylös, jos te tykkäätte tällaisista videoista. Ja voitte jättää kommenttia, jos haluatte piristää mua. Okei. Perunassa lukee täällä takana, tuolla, munchies. Eli näitä. Ja mä tungen ne toiselle taskuun. Näytä mitä sait. Mitä mä lastan näitä? Joo. Kumpi on kivempi, mä vai Ella? Oona. Monta petsiä sulla? En mä tiedä. About. Okei, sun huone näyttää tosi sottaselta. Jos sä saisit valita yhden lemmikin itsellesi, niin minkä sä valitsisit? Näistä. Ei, no joo, vaikka näistä. Niin kuin, että se olisi oikea lemmikki. Tää on mun. Otetaan se. Mä menen painiin.